Mori. Mikä sinun nimi? Ville. Ville. Kumpi on parempi, rakkaus tai raha? Kyllä se rakkaus on totta kai, koska ei rahalle ei voi ostaa rakkautta. Niin. Sinulla on tytistä vai? On. Se on mukana. NANI?! Kumpi on parempi, kissa tai koira? Meillä on 2 koiraa, joten koira. Mikä nimi koira? Api ja Lyydi. Api ja Lyydi, joo. Kun sinä sait matkalippu, mihin maa sinä haluat matkalla? Joo, varmaan Amerikkaan lähtisin. Mä oon kiertänyt ympäri maailmaa, joten kyllä mä Amerikkaan menen uudestaan. Koska kaunis maa. Kaunis maa ja hienoja nähtävyyksiä ja se kaikkea. Mikä lempiruoka? Chicken wings. Chicken wings. Chicken wings. Kuinka paljon maksavat sinun vaatteesi? Vaatteet. 50 huppari. Joo. 100 kengät. Joo. 30 housu. Ei oo muuta, 10 korvikset. No niin, kiitos paljon ja mukavaa. No kiitos. Kiitos.